Terve. Mene sinne, mene Let's Play. Koska ei jaksa tehdä raksoja. Hienot raksat. Hienot raksat. Niin tämä kenttä. Herobrine. Tää tuli sinne. Joo, sulla on mun puutit. Älä itke. En. Täällä on pihiviä. Mä sain 2 pihiviä äsken. Hei, mainos. Tai oikeastaan katsotaan, onko se ei. Ei pistä musiikkia. Mä vaihdan vähän asetuksia. Mikä se oli? Ei ollut. Mikä se oli se? Minkä? Oliko se? Onko meillä tortsi? No eipä tietenkään meillä. Lähtee tortsiin. Tämä näin. Mä menen hakkaa puuta, että me voidaan tehdä raastaa puusta. Raakapuuta. Mä lähden maina. Joo. Hei, mä just tuon sulle hiiltä sen takia mulle. Mä hakkaan tästä kodin läheltä. Hyvä juttu. Me kuvataan jotain 5 minuutin videota. Me kuvataan nyt osa 2 meni pilalle. Tai aika pahasti meni pilalle. Koska siinä lähdään. Se oli 15 minuutin. Se oli vähän pidempi kuin nämä, mutta mene sinne sisälle. Kumma homma. Onko sulla koplea yhtä? Cobblestone. On mulla 2. Laitetaan nuo ja sitten laitetaan tuosta ja tuosta. Mä katsoin, että mikä. Siellä on aivan hirveänä tää. Mä katsoin, että miten sinne meni noita. Mitä vaan. No mulle sitten sitä koolia. Hei, mä jaan nämä 2. Mä otan kaikki koolit, niin mä jaan. Kuule. Mutta Valosaari. Tuonne se, okei, joo. Ei kun anna mulle kaikki koolit, kun mä lähden sinne maina. Mäkin lähden. Molemmat uunit huutaa. Kannusta samponia on. Hei, se on mun. Tai voi ihan tääkin olla. Mulla on jo 3. Mä nyt voimakkuudet hiljaisella, koska se ei mene. Tee meitä Minecraftia, niin. Oho, sori. Ei mitään. Mä laitan optionsesta sound volume. Eikö niin, jos on tuolla? Nyt kuuluu. Juu. Hei, onko se ovi? Niin. No niin, nyt te kuulla vähän. Eeppisiä ääniä. Minecraftin ääntä. Raakaali. Seuraavana. Sinne meni 8, niin se vie 1 koon. Koolia, mä en lisää torsseja. Nyt mulla on 28 soista. Ei muuta. Joo, käykää tilaamassa meidän kanava. Niin, sitten kuitenkin kaikki. Niin. Koska Miikalla on 22. Joku Häh? 50. Eikö sulla oli 22, kun mä katsoin? Meni. Yhdessä. Mä katsoin oikeastaan eilen. Mä katsoin sen videon. Onko sulla koplea? 2. Mä tarvisin 3 ja mulla on 1. Mulla on 3. Arvaa minä 3. Mä tarvin 3.
Tässä ei ole helppo päällä. En oo oikein varma. Laita. Difficulty on. Nyt No niin, tuu nyt pois silleen. menin tänne sivuun. Eti Iron. Löytykö? Ei. Se on Ei vaan, mä vaan sanon, että eti Iron. Joo, ihan hyvin tää meidän Minecrafti. Toisessa. Tulee mainos, katsotaanko. Ikinäkö mä en sano eeppistä. Sitten kun mä sanoin, että tulisiko että eeppistä, niin sitten aika eeppistä. Aika ei. Miksi aina eeppin? Mikä on kaikki? Mitä nää laskee? 6. Oota. 4, 2. 8. Eli mä suljattan. Yes. 8. 8 kertaa 4 on... Aletaan aloittelemaan video. Hei, pap. Tässä osassa ei keretty tehdä mitään. Heipä hei.